No niin, Etelä-Afrikasta on nyt 6 päivää, eli on lauantai seuraavana viikkona. Ja teen tämmöstä pikku aamulenkkiä ennen uintia. Joo, kisa meni mun mielestä tosi hyvin. Mä odotin etukäteen, että 50 miehestä olisin ehkä top 40 just. Semmoista tulosta odotin, että veikkasin, että mä oon varmaan viimeinen verestä ja pyörällä kirisin vaan muutamia korkeintaan, mut sitten juoksun aikana putoais aika paljon. Aika monikin mies putoais sitten taaemmas, kun aika moni menee liian kovaa. Mutta toi tuuli myös hajottaisi sitä ryhmää pyörän aikana. Se oli semmonen yksi syy, miksi mä halusin mennä Afrikkaan, kun mun mielestä siellä ei aloita koko porukka sitä juoksua samalla. Niin, tavallaan kävi niin, mutta sitten vähän paremmin vielä. Kisan alkaessa mä pysyin ryhmässä uinnin aikana ehkä noin 2 minuuttia. Nilkat sitten mun edestä alkoi sitten nostaa sitä vauhtia vasta 200 metrin tai ehkä 150 metrin jälkeen startista, niin silloin mä putosin sitä perästä. Ja ehkä se oli semmonen vähän semmonen kommellus, että mä en niin kuin mennyt siitä sivusta heti alussa ja mennyt kovaa, kun mä vaan ajattelin, että jos on joku mua edessä, niin sitten se riittää, että mä pysyn siinä nilkoissa. Mutta sitten se tyyppi, joka oli mua edessä, niin tietenkin sen piti yhtäkkiä nostaa vauhtia, jotta pysyy perässä. Niin, mutta kuitenkin mä kyllä odotin, että putoisin aika nopeasti siitä. Sitten ekan poijun jälkeen, kun kierrettiin, niin yhtäkkiä aallot oli koko ajan naamassa. Tuulen suunta oli semmonen hyvä, että lännestä niin aallot ei ollut niin isoja, mutta ne oli semmosia pieniä ja jyrkkiä, niin aina kun käsivartta heittää niin kuin eteenpäin, niin sitten se vaan osuu siihen vesiseinään. Ja mä en oo uinut märkäpuvunkaan, kun vaan sen 1 päivän kisaa ennen tänä vuonna, niin mun pitää vähän totutella siihen enemmän, kun mä en saanut sitä rytmiä. Mä tajuin, että mä yleensä luotan siihen, että mä tunnen sitä vedenpainetta käsivarsissa. Niin märkäpuvunkaan se ei niinku tunnu missään. Niin mä tavallaan höliskin sitä vettä vaan kaikkialle ja ei ollut kovin tehokasta uintia. Niin mä yritin vaan säästää sitä energiaa sitten ja lopetin melkein kokonaan tai ihan kokonaan sen potkimisen. Ja otin sen ekan kierroksen aika rennosti. Sitten toisella kierroksella sen alussa yksi muu ammattilaismies sai mut kiinni. Niin mä en ainakaan ollut silloin vikana. Ja mä luulen, että se oli John Bravold, mutta en ole ihan varma. Ja sitten mä annoin sen vetää mua sen toisen kierroksen, kun se oli menossa samaa vauhtia tai vähän nopeammin. Ja mä kokeilin vähän ohitella sitä ja kokeilla, että menisikö me nopeammin ja en mennyt. Niin sitten me oltiin vaan vastakkain ja niin mä annoin sen mua vetää sitten. Ja tuli aika rento uinti. Onneksi mä en nähnyt sitä aikaa siinä uinnin lopussa, kun se oli melkein tuntia 10, 1:09 jotain, niin elämäni hitain uinti ja varmaan vauhdilta ainakin hitaampi kuin missään pienessäkin triathlonissa. Ja siinä uinnissa myös kaartui vähän se reitti, kun siellä oli vähän virtaa. En mä ehkä uinut suoria viivoja myöskään. Niin sitten uinnin loppuessa niin hyppäsin sitten pyörälle ja silloin taisin olla joko vikana tai toka vikana. Ja aloin sitten kirjaa niitä ammattilaisnaisia, jotka oli mua ohittanut siinä uinnin aikana. Mentiin heti vastatuuleen, niin se olisi tosi paljon auttanut olla porukassa miesten kanssa. En mä todellakaan odottanut, että olisin kuitenkaan porukassa, että olihan se normaali, että olisin yksin ekassa Pro-sarjan kisassa. Ja niin, sitten oltiin ylämässä ja vastatuulessa
yli tunnin. Mä näin yleensä tehomittarissa, että 280 wattia tai 315 korkeintaan oli semmonen, että mä en halunnut mennä sitä yli. Paitsi jos oli vaan niinku joku 1 minuutin mäki. Ja ihan normaali tai hyvä olo oli täysmatkan kisaksi. Alaselkää alkoi vähän, siinä alkoi vähän sattua ja niskaan, mutta ei se siitä pahentunut. Ja hyvin kuljettiin. Joskus puolivälissä pyörää, niin mä ohitin Mikkel Zopitaan ja Michael Hessen, joka teki eka kertaa täysmatkan kisaa Etelä-Afrikassa. Ja annoin niille vähän kannustusta. Sitten Burn Icea sain ohittaa kaikki just muistaakseni. Ehkä ei kaikkia ihan. Ja mä otin juomapisteissä vaan aina mitä tuntui tarvivan. Elikkä siellä oli semmoista Precision Hydration, pelkkää vettä ja suolaa. Ja sitten erikseen geelejä. Se oli aika epänormaalia, että yleensä juomapisteistä saa jotain, jos on sekä sokeria että suolaa kerralla. Mutta ei haitannut. Mulla oli mukana semmonen siirappipullo, johon mä olin laittanut ihan normaalia ruokasokerisiirappia, jota ostin supermarketista Afrikassa. Ja sillä pääsi toimimaan ihan hyvin. Mä nyt huomaan, että mun hengitys on aika korkea. Ehkä mun kisa tuntuu vielä tässä, mutta muuten tuntuu siltä, että mä oon ihan palautunut kunnolla. Mä oon tämmöisessä pyörätunnelissa Bathissa. Näitä on 2. Tää on yli mailin pitkä. Niin, sitten pyörä meni melko hyvin mun mielestä. Mä osasin kunnolla vetää isoja watteja silloin, kun oli ylämäkeä. Ja mun strategian oli tuulen kanssa, että silloin kun oli vastatulta sekä alamäkeä kerralla, mä säästäisin silloin ihan energiaa ja silloin tietenkin vauhti laskisi vähän, mutta mun mielestä sillä tavalla sai säästettyä kokonaisenergiaa, eli niinku kilojollimäärää, mitä polttinaan pyörän aikana. Ja ylämäessä mä aloin vasta mennä yli 300 wattin tai 350, jos mäen huippu oli näkyvissä. Ja mun mielestä se toimi aika hyvin, mutta ehkä olisi voinut mennä vähän kovemmin silloin myötätuulessakin, kun kierroksen lopussa oli aina ainakin 40 minuuttia aikaa myötätuulta. Mä olin silloin aika tyytyväinen, että jos menee 52 kilsaa per tunti, niin se riittäisi vauhdiksi, mutta oikeastaan olisi voinut ehkä mennä vähän kovemmin. Mutta kuitenkin lopputehoksi pyörän ajaksi tuli 274 wattia ja multa puuttuu 5 kilsaa sitä tallennettua dataa, kun mä vahingossa paussasin mun rannekelloa koko ajan. Mutta se taitaa olla ihan oikein. Ja reisissä ei kolottanut missään eikä ei tullut mitään kramppeja, niin mun mielestä tosi sopivasti vedetty pyörä. Ja sitten kun aloitin juoksun, niin alkoi jo kuumottaa siellä, että oli aika lämmin päivä ja suoraa aurinkoa ei ollut varjoa missään, niin heti laitan aurinkovoidetta juostessa käsivarsille ja naamalle. Ja sit mulla oli semmonen pikku rapaperimehu-puteli, jonka mä yleensä juon juoksun alkaessa Ironmanissa. Se tavallaan laajentaa noita verensuonia, ainakin teoriassa, niin mun mielestä se myös, mäkin olen todennut, että syke tuntuu olevan vähän alempi, jos mä juon sitä mehua. Punajuurimehukin toimii, niin mä oon käyttänyt ennen sitä. Sitten, niin, koska mä tarvitsen vähän vessaa, niin mä en juonut mitään pitkäksi aikaa, enkä juonut juoksun aikana paljon yhtään ylipäätään. Ja sit se toimii ihan hyvin, ettei tarvinnut mennä ja odottaa. Ja
pysähtyä. Niin ekat 15 kilsaa juoksusta, ehkä 16 tai 17, niin mä en syönyt enkä juonut mitään energiaa muuten kuin se pikku raparpeimuhu siinä alussa, joka oli varmaan korkeintaan 30 kaloria, jos sitäkään. Ja oli hyvä olo ja aloitin ekan kilsan, että 4 minuuttia per kilsa, toka kilsa hieman nopeammin ja sitten siitä mentiin. Ja ihan hyvin sai laskettua sitä vauhtia 3 minuuttia ja 50 sekuntia per kilsa. Aika usein juoksu oli aika tasainen ja siellä oli 2 pientä mäkeä, joka päädyssä sitä 10 kilsan kierrosta. Elikkä olisiko 8 pikkumäkeä. Ja keskivauhdiksi jäi aina, että 3.55 melkein koko juoksun ajaksi. Ja sitten viimeisessä tunnissa annoin sen vähän laskea. Menin mäkiä ylös hieman hitaammin ja yritin pitää tasaisella sen 3.50 jotain per kilsa vauhdin. Ja laitoin joko juomapisteessä, kun pystyi, niin jäitä hattuun. Heitin silleen lippikseen ja tein niin kuin samoin kuin Havaijilla. Välillä laitoin jäitä tänne puvun sisälle selälle. Ja pysyin kyllä ihan viileänä. Ja sitten vettä ne antoi semmoisissa pussukoissa, joka oli vähän outoa, mutta niille sai pidettyä sitä vettä mukana ja sai sitä puristaa aina vähitellen. Mä huomasin, että kiva strategia oli puristaa sitä vettä ihan korviin. Eli silloin jotenkin kai se saa paljon niinku ihoa rinnakkuutta. Ja joo, ihan hyvin kävi ja vähitellen sitten mun kielestä alkoi lähteä tunto, joka on yksi niistä seikoista, jonka mä huomaan, että kun verensokeri on tosi alhaalla, niin semmoista alkaa tapahtua. Pyörä ohittaa. Ja niin mä otin silloin geelin, joka mulla oli jo mukana puvun sisällä. Ja toisenkin seuraavassa juomapisteessä. Mutta ei mulla ollut mitään hätää siinä, että mä en koskaan ota mitään sokereita juostessa treenissä. Ja vauhti oli semmonen tarpeeksi rauhallinen, että mä oon tehnyt paljon treeniä nopeammalla vauhdilla ja ihan tyhjänä. Niin mä halusin vaan, etten ala tuntemaan mitään muuta outoa. Ja sitten samalla aloitin, että kokiksen suuhuuhurot, niin joka juomapisteessä sai kokista, niin mä otin yleensä, jos mä huomasin sen kokiksen tarpeeksi ajoissa, niin nappaisin sen ja sitten heittäisin suuhun, mutta sitten sylkisin heti ulos. Kokisessahan niin se sokeri niin osuu aika nopeasti. Ja kyllähän se toimii, jos kokista saa varmasti niin kuin joka 6 minuuttia tai jotain, niin kyllä se on aina silloin hyvä. Mutta mun mielestä mä pärjäsin kyllä vielä ihan hyvin, että syke oli alhaalla ja silleen, kun verensokeri oli alhaalla myös, niin mä olisin silleen kokeilla, että ei olisi äkillisiä muutoksia verensokeriin. Ja aika hyvin kävi. Tää on lätäkkö, mennäänpä siitä läpi. Joo, ja sitten loput juoksusta meni tavallaan ihan hyvin ja ei tapahtunut kummempaa. Mä taisin juosta vähän alle 4 minuutin kilometriä koko matkan ja sitten siinä lopussa halusin yrittää työntää sitä alle sitä. Mutta se jäi, että tasan 4 minuuttia per kilometriä ja 2.48 maratoni. Maalissa sitten näkyi, että jalkaterät oli aika verisinä ja sitten mä sain jalkahuoltoa. Ja niin, sillä se niin loppusijaksi tuli 23. 50 ilmoittautujista ja starttiviivalla oli paljon vähemmän, että luulen, että aika moni sairautui tai muuten päätti jättää pois sen koko lystin, mutta
mä oon kyllä ihan tyytyväinen siihen, että mä päihitin aika monen melko nopean tunnetun ammattilaisen, joka varmaan meni vähän liian kovaa pyörän aikana. Niin tää loppuaika ei ollut mikään tähtäillinen, mutta tosiaan se pyöräreitti oli melko hidas, muhkurainen ja tuulinen. Niin tää oli hyvä tulos mun mielestä. Puolitin siis liivinumero oli 49 aloitteessa. Tää oli eka Pro-sarjan kisa ja on ihan tyytyväinen. Ja sitten seuraavaksi treenataan kunnolla Ironman Lanzarotea varten. Tätä varten mä ehdin vaan treenata kunnolla 3 viikkoa. Suoraan talvitreeneistä kuotettiin aika rennosti ja tein vaan melko kevyitä tai helppoja treenejä silleen, että keksin niitä päivältä. Ja nyt mulla on viimein hyvä keli täällä Briteissä, että jaksaa olla ulkona paljon ja treenata ulkona aamulla aikaisin ja myöhään iltaankin. Niin hyvä olo on kaikesta. Mä oon sitten kisan jälkeen matkustanut heti takas Britteihin ja lentokentältä menin suoraan toimistolle, niin en oo saanut paljon unta tämän viikon aikana tai tarpeeksi sitä. Ollaan vähän vahingossa menty myöhään nukkumaan myös, mutta joo, mä oon ihan täysin palautunut. Ei kolota missään. Rinnassa vähän ahdisti pari päivää. Aina mulle käy näin. Mun piti juosta portissa portille yhdessä lentokentässä Etelä-Afrikassa, niin siellä tuntuu, että rintaan sattuu. Ja mä oon huomannutkin, että jos mä kävelenkin liian nopeasti 2 päivää ennen Ironmania, niin semmonen olo on. Mutta se on jo mennyt pois. Syke on taas normaali ja mä oon pyöräillyt ulkona ekaa kertaa tällä viikolla tänä vuonna. Ja vauhti tulee tosi helposti. Niin tästä voi aloittaa kauden tosi hyvin. Niin. Mut kiitti kun katsoitte videota ja nähdään sitten joskus myöhemmin. Moi moi!